Nyt on saavuttu hotelli aamiaiselle ja se näköjään loppuu jo tossa 10 minuutin päästä. Huomasi, että ei ollut enää tässä viime hetkeen ehkä laitettu ihan parhaalla tavalla lisää tuonne linjastolle tavaraa. Pikkusta vaihtelua on päivittäin, että ainakin nämä jälkiruokaosaston tänään on ystävänpäivä, eli hyvää ystävänpäivää kaikille, vaikkei tänään julkaistakaan video, niin ystävänpäivän kunniaksi on jotain tällaisia laavakekseja ja ne vähän vaihtelee päivittäin. Sitten on aina jotain muutamia hedelmiä, vesimelonia ja sitten jotain muuta melonia ja tänään taitaa olla jotain tuollaisia shotteja, olisiko jotain kiia-shotteja tai mitä liian ovatkaan ja kaiken maailman pientä salaattia, muroja. Munaa saa päättää itse missä muodosta ottaa, mä otin scrambletiksi ja sitten on mehuja, jotka vaihtelee vähän päivittäin ja kahvia teetä saa ja vettä ja kanaa on saanut ainakin eilen, nyt ei ole ainakaan linjasto, en tiedä oliko vaan loppu ja sitten on jotain perunaa ja makkaraa ollut kaikki ainakin vaihtelee vähän päivittäin. Kyllä tää on ainakin saa maahan täytettä muutamaksi tunneksi tuota päivää ja tossa takana on sitten heti hotelli alas, joka varmaan pitää ääntää aika hyvin tähän hetkeen. Katsotaan, pidänkö tänään sellaisen päivä 10 eurolla vai pidänkö joku toinen päivä, mutta se saattaisi olla tänään ohjelmassa, eli siihen ei tietysti lasketa näitä, mitä kuuluu hotelliin jo valmiiksi, eli hotelliin tuodaan joka päivä 1,5 litran vesi ja sitten tää aamupala nyt puhutaan hetken hotellihintaan. Astui aamupalan jälkeen käyty vielä vähän lepäämässä, mutta kuten jo aamupalaa kerroin, niin tänään mulla tavoitteen pitää sellainen 10 euron päivä tää Balilla Indonesia. Se katsoo mitä 10 euroa saa, eli se on koko päivän budjetti. Netistä katsoin, niin tällä hetkellä suunnilleen 160 tonnia on 10 euroa, eli siinä lähdetään operoimaan. Päivän eka ostos voisi olla vesi, sitä tarvii täällä. Ensimmäinen paikka, mihin on jonkunnäköinen rampi, tosi jyrkkä kyllä, mutta lähdetään katsoa tuolta, että miltä hinnaa saa veden. Tän kaupan halvin vesi oli tänne 3500 Cleo Mineral Water. Se kelpaa ihan loistavasti. Vesi on tosiaan pakollinen paha täällä. 3500 nyt se on hankittu. Huomastus kaupaskin asioidesta on indonesialaisen ystävällisyyden, että myyjä lähti vaan avaamaan sitten ovea mulle. Tässä on tällainen ruoka-alue, missä me käytiin yksi ilta aika pimeän syömässä, niin mä ajattelin, että se 10 euro päivää tää voisi sopii loistavasti. Eli tää on useampi tällaisia kiskoja, mistä voi tilata eri ruokia. Näköjään kotikuljetuskin toimii täältä, että siinä on kuski just lähes viemään jonnekin. Tän näköisestä kiskasta tuli tilattua chicken fried rice 25 tonnia, eli alle pari euroa on hinta. Tällä hetkellä on mennyt siis yhteensä 28 500. En varmasti muistaa päivän mittaan näitä, mutta laittelen aina väliaikatietoja tuohon ruudulle. Odotellaan ruokaa. Pakko sanoa, että kokonaisuutena ainakin hyvän kokoinen annos, alle 2 euroa hintaa. No kanaa nyt ei ole mitenkään älyttömästi, pienen surkas vähän. Ja sitten munaa mä pyysin, että se paistaa molemmilta puolilta ja senhän se teki. Vähän kurkkuu ja sitten tosi paljon ilmeisesti jotenkin maustettua riisiä, koska on vähän tällaista väriä ja siellä kasviksia seassa, että kyllä tästä ainakin mahan saa täyteen. Ja riisissäkin on makua ainakin enemmän kuin meikäläisen kotikeittiön riisissä, että kyllä tässä on hyvä hintalaatuisuhde. Maistuu ruoka. Nyt kun aloin syömään, niin totesin, että tuo riisiseaskin on kanaa. Että kanaa on huomattavasti enemmän kuin tuossa kulmassa pelkästään. Tosi hyvä hintalaatuisuhde täytyy sanoa nyt. Pitää vaan varoa, ettei laita vahingossa noita pieniä chili vauva suuhuni. Ruoka oli hälyttömän hyvä, iso ja täyttävä. Varmaan ehkä mun isoin annos tosiaan täällä Balilla. Ja tovera oli pakko jättää. Nyt on kyllä maha täynnä. Pakko lähteä hakemaan jostain lisää vettä. Eka 1,5 litraa mennyt. Vettä on kiva juoda, mutta välillä jotain muutakin. Mä veikkaisin, että tää on joku paikallinen jäätee. Hinta oli 3900, voidaan pyöristää 4 tonnia, niin helpompi laskea näitä. Tosiaan varmaan saisi vielä tän 10 euron päivän huomattavasti helpomminkin, vaikkei tää nytkään tunnu vaikealta, niin
vedettyä kuin se olisi näissä kaupoissa. Näistähän saa sellaisia nuudeliannoksia ja jotain muitakin pikkuruokia, mutta syödään nyt kumminkin ns. Ravintolassa tai katukeittiöissä. Äsken kelasin tuota isompaa tietä ja kyllä taas pistää hymyilyttää tuo indonesialaisten ystävällisyys. Ihan tuollaiset mopoilijat, jotka ei ole millään tapaa töissä tai hyötymässä musta, niin heittää jokainen melkein vastaan tulevaa hymyä. Ja kyllähän siinä hymy tulee itsellekin suupieli ja tekee mieli hymyillä takaisin. Tätä JFC tuli viime reissuun käytyy testaa. Toihan on värityksiltään tuollainen niinku, vähän niinku McDonald's. Oltiin siinä muutama kilsa tai varmaan joku 4-5 kilsaa tuota Kutan rannasta majoituttiin. Lähdettiin vähän sinne poispäin, että aika kauas turismista lenkkeilemään. Ja siellä tuli tällainen vasta ja käytiin sitten koittaa. Sieltä sai muistaakseni vähän sellaisia hamppareita, missä oli niinku sellainen makkarapihvi välissä. Mutta oli muistaakseni tosi halvat hinnat. Kanaa siellä näytti kans olevan paljon listalla. Tääkin katu on vähän tällainen, että ei tää kyllä turisteja hirveästi tuu vastaan, että ehkä toi on enemmän tuollainen paikallisten paikka. Lehmät, sonnit tai mitä ikinä onkaan, niin tänkin tien reunassa, mutta vähän kaukana tuolla, niin ei ehkä GoPros hyvin näy, niin siellä on kyllä pelolla paljon lehmiä ja sonneja. Näitä hyvin paikallisia pyykkipaikkoja on kans niinku tota, tai en tiedä onko paikallisia, mutta siis tuollaisia kadunvarsi pyykkipaikkoja on kyllä kans joka kulmassa, että viimeksi käytiin muutama kerran pesetyttää sellaisena. Vietiin edellispäivänä ja saatiin seuraavana päivänä viikattuna ja nätisti pakattuna. Muistaakseni hinta oli silloin sellaiselle isolle muovipussille 2 €. Varmasti nyt jossain on vähän kalliimpaakin täällä ja ehkä hinnat vähän noussut, mutta hyvin kohtuuhintaisia ja palvelu pelasi. Nyt on hotelli uimallas ihan toimivaksi testattu, sellainen 15 minuuttia tuli ehkä siinä pulikoitua ja istuskeltua. Seuraavaksi lähdetään etsiä hierontaa. Tavoitteena olisi saada sinne 80-90 pintaa. Tonneista puhutaan siis täällä. Tässä hieronta etsiässä tuli eksytty vähän tällaiselle rauhallisemmalle kadulle. Edes näkyy jonkinnäköistä peltoa, en ole varmaan kuin nämä riisipeltoa. Ainakin näyttää vähän erilaiset kuin riisipelot silloin viimeksi kuolin. Mutta kumminkin jotain viljelmää ja sitten tuo edespäin on joku toinen kesken jäänyt rakennus. Tää on jotain tällaista villa-aluetta. Täältähän saa villoja tosi kohtuullisen hinnan vuokratu. En tiedä yhtään alueen hinnoista, mutta varsinkin jos menee vähän syrjempään, niin hotellihuoneiden hinnan saa niin se pikku villan omalla altaalle. Halvan hotellihuoneen hinnalla. Varmaan ottaa siitäkin sellaisen, mutta ne on usein vähän esteellisiä, että on portaita ja tollasta, niin se on vasta yksinkertaisempi ja varmaan pysyy hotellissa. Nyt ollaan taas jonkun isomman tien varressa. Taitaa itse asiassa olla se tie, miltä menin tänään syömään ja mitä on useamman kerran hinkannut edes taas. Nyt on 85 000 paikallisella käyty hieronnassa tunnin mittainen. Oi kyllä rahan arvoinen. Mulla on siitä noin 160 000 mennyt tällä hetkellä joku vajaa 120 000. Vähän hotellin yläpuolella tällaisella, ei niin turistikadua ehkä taas, niin tää on aika rauhallinen varungi, niin tästä tuli otettu joku riisinuudeliruoka, noin 40 tonnia, 2,5 tonnia taisi jäädä vielä budjetista, jos on se 160. Ja tota, no hotellit otin veden mukaan, jokais kaupassa 3 tonnia, että käytännössä mennyt kanssa myös budjettiin. Et aika tällaisen monipuolisen päivän kyllä saa 10 € balilla. Ja sanotaan, että paljon halvemmakin olisi saanut syötyä. Tää viimeinen ruokapaikkavalinta ei nyt ole mikään halvin kumminkaan, edullinen on, mutta tuossa tänään kokeillaan jo vähän noita pienempiä katuja, missä ehkä paikallisia enemmän on, niin huomasin, että 10-15 tonnillakin saa ruokia. Ainakin aika kivan kokoinen annos tuli täällä, että tietysti kun ollaan ainut asiakkaat, niin huolestuttaa vähän se, että mikä vaihtuvuus täällä on, että kuinka tuore tää on ja
onko pakkasesta tai mikä ne on ollut talletus, mutta ainakin hyvän kokoinen ja hyvän näköinen setti näyttäisi olevan. Otetaan pienet maistot nuudeleista alkuun. Hyvä maku on kyllä. Joku tällainen aasialainen buffa ehkä Suomessa tulee mieleen tästä nuudelin maustoja. Munaakin on ihan kivasti. Mä en ole vielä varma, missä on sitä kanaa. Tässä taitaa olla paloja. Ihan tällaista kunnon kanapalasta on. Hyvältä vaikuttaa. Nyt on sitten 10 euron päivä pidetty ja loppusummaksi tuli 157 500, ja se jonkun tällaisen coinmill.com valuuttamuuntimen mukaan tarkoittaa 9,81 €. Ja sillähän mä sain yhden tunnin hieronnan, 2 tosi isoa ruokaa, yhden veden kaupasta ja yhden jääteen. Unohdankohan mä jotain? No, mut kumminkin aika hyvät setit. 2,5 litran vettä tuli otettua myös täältä hotellihuoneesta, ja sanotaanko, että ne ei olisi muuttanut käytännössä loppusummaa mihinkään, että aika ja kympissä oltaisiin oltu, koska tuo kaupasta saisi 3 000 suunnilleen vesipullo, joka vastaa muutamaa kymmentä senttiä, niin aika hyvän setin saa tosiaan 10 € täällä Balilla. Laittakaa kanava tilaukseen, jos tykkäätte meiningistä, niin näette lisää mun touhuiluja Balilla, ja saa antaa palautetta.